Tervehdys. Presidentinvaalit on sitten käyty ja kansakunta on siirtynyt eräänlaiseen välitilaan odottamaan Sauli Niinistön 6 vuoteen ja 1 kuukauteen venyvän toisen virkakauden päättymistä ja astumista Alexander Stubbin valtakauteen. Tätä välitilaa sujuvoitetaan sillä, että kansa lasketaan vaiheittain talvi- tai hiihtolomille. Ei ehkä kuitenkaan ihan tänään, vaikka täällä Helsingissä toimiva niin sanottu valtakunnallinen media niin väittääkin, sillä kuten tiedämme, esimerkiksi Tampere, Lahti ja Kotka aloittavat talvilomailun vasta viikon kuluttua ja vähän pohjoisempana lomaillaan sitäkin myöhemmin. Älkää siis uskoko ihan kaikkea, mitä teille tänään uutisissa hiihtolomien alkamisesta kerrotaan. Mutta hyvä puoli näissä lomissa on se, että vaikka SAK:n työkalupakista tai pikemminkin ruokakaapista löytyy edelleen näitä poliittisia lakkoja, niin nyt ne ainakin hetkeksi aikaa taukoavat, sillä ei kai kukaan nyt niin hullu ole, että lakkoilisi lomalla. Sellaista ihmettä ei ehkä ole vielä nähty. Itse viikon takaisesta presidentinvaalista tuli sitten huomattavasti tiukempi kuin mitä moni osasi odottaakaan, vaikka täällä Korkki-TV:ssä kyllä veikattiin, että lopputulos on osapuilleen 52-48 ja niille hujakoillehan se sitten meni. Ja vielä tiukempi olisi tietysti tullut, jos Korkki-TV:n ennakoima äänestysprosentti eli 73,5 olisi pitänyt, mutta näin ei sitten kuitenkaan käynyt. Saamme uuden presidentin ja niin tietysti olisi saatu, joka tapauksessa olisi vaaleissa käynyt miten tahansa, mutta jännittäviä vaaleja on tulossa. Tietysti on eurovaalit ja sitten tietysti ennen kaikkea myös keskustan puheenjohtajavaali. Ja tässähän on lohtua tarjolla myös Paavo Väyryselle, joka ei saanut riittävästi kannatuskortteja kasaan presidentinvaaleihin. Vinkkinä vaan, että keskustan puheenjohtajavaaliin ei tiettävästi tarvita 20 000 kannatuskorttia, että pääsee mukaan. Viime viikonvaihteessa oli tietysti muitakin jännittäviä äänestyksiä, eikä vähiten euroviisut ja näiden viime viikonlopun vaalien yhteinen kokemus tietysti osoitti sen, että jonkin asteinen kokemus sortsien käytöstä siivittää menestykseen mitä erilaisimmissa vaaleissa ja vaalikentillä. Nyt Suomea lähtee euroviisuihin edustamaan Windows 95 Man. Ja valitettavasti englanniksi kyllä paljon perussuomalaisempaa olisi tietysti ollut lähettää kilpaan äidinkielellä esiintyvä Mikromikko. Mutta ehkä sitten ensi kerralla onnea kaikille äänestyksessä menestyneille.